Moi Kamu, tässä tulee uusi kesäpuuha. Auta kotitöissä. Aikuisilta ei hommat lopu kesälläkään. Kysy, missä kotitöissä voisit auttaa? Laita vaikka suosikkimusiikkisi soimaan ja heittäydy askareisiisi. Kotitöitä on kivempi tehdä yhdessä. Samalla voi jutella ja suunnitella vaikka muuta mukavaa yhteistä puuhaa, mitä tehdä kun kotiaskareet on hoidettu. Mikä on sinun suosikki kotiaskareesi? Laita peukku ja tilaa kanava. Nähdään taas ensi kerralla.